Murtolukujen kertolasku. Tässä nyt on 2/3 ja siellä on toisen kerran 2/3. Eli tämmöistä tapahtumaahan kuvataan siten, että meillä on 2 kertaa 2/3. No, jos me halutaan ottaa yhdesti 2/3, niin sehän on 1 kertaa 2/3. Eli tulisi 1 kertaa 2/3. No entä jos me halutaankin ottaa vaikka puolet tai vaikkapa 1/4 tuosta luvusta, niin silloinhan me otettaisiin 1/4 kertaa 2/3. Jos me halutaan nyt ottaa 1/4 luvusta 2/3, niin sehän käytännössä tarkoittaa sitä, että me tämän 2/3 jaamme 4 osaan ja otetaan siitä 1. Eli jos me jaetaan tämä 4 yhtä suureen osaan, ja nyt me halutaan ottaa 2/3, eli tästä näin 1/4, niin 1/4 on tuossa nuo palaset. Ja jos me piirretään tämä uudelleen sillä tavalla, että meillä on nuo palaset tuossa, mitä me halutaan tavallaan ottaa, niin huomataan, että meillä onkin enää 2/12. Näin. Eikö vaan? Eli koska me otetaan 2/3 kokonaista pienempi, niin silloinhan tämä meidän osuus edelleen pieni. Ja nyt murtolukujen yleinen laskukaava saadaankin sitten tätä kautta. Eli jos eka lasketaan tämä, eli meillä oli 1/4 kertaa 2/3, niin nyt tämä lasketaan sillä tavalla, että me kerrotaan nämä yläosat keskenään, tulee 1 kertaa 2, ja kerromme alaosat keskenään, 4 kertaa 3. Tästä saadaan 2/12. Ja tuo kun vielä supistetaan, niin saadaan 1/6. Tämä vastaa 1/6 nyt tästä kakusta. Näin. Ja yleinen kaava on sitten a jaettuna b-llä kertaa c jaettuna d-llä, niin tämä on a kertaa c, eli yläosat kerrotaan keskenään ja alaosat kerrotaan keskenään. Ja täytyy huomata, että kun nämä kaikki ovat kokonaislukuja nämä kirjaimet, niin b ja d eivät saa olla kuitenkaan 0. Eli b ja d eivät saa olla nollia. Muuten tämä ehto on kyllä voimassa. Eli kun on murtoluku kertaa murtoluku, niin kerrotaan osoittajat keskenään ja nimittäjät keskenään.